Eli pilottikoulutus kolmosessa ollaan nytten ja happista hyppäsin vähän yli. Ja aiheena on integrointi tai integraatiot. Ja kuka minä olen? Olen Jussi-Pekka Parkkari Tiekestä. Toimin Tiekessä tittelillä dataosaaja. Ja teen kaikkea dataan liittyvää, muun muassa data-analyysiä, datapohjaisen liiketoiminnan kehittämistä, sparrateja kouluttaen yrityksille. Ja tietenkin kaikkea muutakin, mitä Tiekessä me teemme. Ja tänään kerron tässä integroinnin viitekehyksessä yleisesti sähköisestä tiedonsiirrosta vähän johdantona. Sitten integraatioista vähän ylemmällä tasolla ja välillä vähän ehkä teknisemmälläkin. Ja sitten pihvi tavallaan tässä on se, että mihin Peppol sijoittuu integrointikentällä ja miten Peppoli voi hyödyntää integroinneissa. Mutta lähdetäänpä sitten eteenpäin. Eli alkuun vähän yleistä järjestelmien yhteen toimivuudesta ja siitä, että mitkä on yleensä sähköisen tiedonsiirron edut. Eli automatisaatio on siinä se toki pohjaidea, että ei tarvitse manuaalisesti uudelleen ja uudelleen laittaa tietoa järjestelmiin niin, että ihminen on siinä välissä. Ja se sitten taas toisaalta saa tiedon siirtymään nopeammin, esimerkiksi partnereiden välillä, mutta tietenkin ihan yrityksen omissakin järjestelmissä. Ja siinä sitten satunnaisten virheiden määrä vähenee, kun ihmiset niitä tuppaa tekemään. Kyllähän niitä koneellakin sattuu, mutta ne nyt on sitten systemaattisia, että kun kerran korjaa, niin ei pitäisi tapahtua uudelleen, ellei sitten jotain yllättävää tapahdu, mutta senkin sitten huomaa ehkä helpolla. Ja yleisesti, että tieto on sitten sekä nopeasti, mutta myös vähän laajemmasti saatavilla niille, jotka se tarvitsee. Ja pari esimerkkiä, että esimerkiksi tuotetiedot on valmiina järjestelmissä odottamassa ennen kuin tuotteet saapuu, jos on vaikka logistiikkapuolta kyseessä. Ja sitten tosiaan yhteistyökumppaneihin yhteydenpito, niin se on mahdollisesti samanlaista, etenkin Peppolin suhteen. Tämähän nyt ei ole sinänsä mitenkään uutta, että tässä on kuva meidän toimistolta löytyneestä mainosläpyskästä, joka on meidän edeltäjäorganisaation tuotosta. Ja silloin oli kova puhe OVT:stä. Ja sehän nyt on käytännössä sama sitten kuin EDI, mutta saman asian piirissä tavallaan, mutta vähän ehkä järkevämmällä tavalla. Tässä nyt pieni inspiraatiokuva siitä, että mitä nyt saattaa tapahtua yrityksen järjestelmissä, jossa on vaikka tilaustoimitusketju, että tuotteita myydään, asiakas tekee tilauksen, tilaus käsitellään ja siinä tarkastellaan, että onko tuotteita saatavilla. On, ei ole, mitä sitten tehdään ja minne menee tiedot, meneekö, mitä käy tilauskannassa, mitä varastokannassa, mitä kuormakirjoissa ja mitä sitten päätyy lopulta laskulle. Tällaistahan se on tietyissä tapauksissa. Mutta mikä sitten on integraatiota? Jos miettii ihan manuaalista tiedonsiirtoa, niin siinä se käyttäjä on se integraattori, eli siirtää sitten itse tiedon järjestelmästä sovelluksessa toisiin. Saattaa käyttää jopa paperiakin siinä välillä, tai sitten tietokoneella siirtää tiedostoja ja niiden sisältöjä
helpommin tai vaikeammin sitten toiseen järjestelmään. Se ei ole hirveänmoista integraatiota. Ja sitten on puolimanuaalinen integraatio, joka sitten vaatii jotain ihmisen toimia välissä. Ja tieto ei ihan automaattisesti siirry. Se voi olla esimerkiksi, että jonkun pitää hyväksyä, että siirto tapahtuu tai pitää syöttää jotain täydentäviä tietoja välissä, mutta niin, että suurin osa tiedossa kuitenkin siirtyy siinä jo automaattisesti. Ja sitten automaattinen tiedonsiirto, niin mitä nyt ehkä enemmän integraatioksi kutsutaan, niin se tieto siirtyy ihan ilman manuaalisia toimenpiteitä järjestelmien ja sovellusten välillä. Ja pelkkä se siirto ei nyt ihan välttämättä riitä siihen, että on mielekäs integraatio, vaan jotain pitäisi tapahtuakin siellä, eli esimerkiksi tiedon yhdistämistä, että sieltä haku tai sieltä järjestelmässä, missä haetaan tietoja, niin ei pelkästään läpäyttää sitä tietoa esille, vaan sitten rikastaa sitä jotenkin, hyödynnetään sitä haettua dataa sitten kohdejärjestelmän datan muokkaukseen tai esitystapaa tai mihin liian. Keinoja on monia. Ja integraatioiden perusidea on se, että vähennetään kustannuksia. Ja se nyt saadaan sillä, että tosiaan tietojärjestelmät keskustelee keskenään ja vaihtaa sitä informaatiota keskenään. Eli samaa, mitä nyt äsken sanoinkin. Ja esimerkkejä tässä on niin hieman samoja kuin mitä yleisesti sähköisen tiedonsiirron eduissa. Mutta tuo nopeus ehkä tuossa korostuu kaiken kaikkiaan, että asiat tapahtuu heti tai lähes heti, eikä niin, että pitää odottaa hirveän pitkiä aikoja. Ja sitten täällä on myös viimeisenä tämä pienempi riippuvuus yksittäisiin ohjelmistotoimittajien, ja silläpä nyt viittaan siihen, että kun integroidaan järjestelmiä keskenään, niin ei tarvitse massiivista keskusjärjestelmää, joka tekee kaiken, vaan sitten voi pilkkoa se järkeviin osiin ja järkeviin työkaluihin ja tehdä niillä sitten asioita, missä ne on parhaimmillaan. Otetaan tähän väliin pieni ajatusleikki, eli jos tekee työmaa tilauksia vaikkapa jossain rakennus- tai työmaafirmassa, voi olla vaikka betoniauto, ja verrattuna siihen, että ne tekisi täysin automatisoituna. Ja tämä nyt on ihan todellinen tilanne, mitä tapahtuu paljon. Niin siinä on melkoisia riskinpaikkoja ihan sen suhteen, että onko sitä oikeaa tietoa tarjolla sillä hetkellä, kun tehdään niitä tilauksia, että tietääkö, että mitä on saatavilla esimerkiksi, tietääkö milloin ne tulee, kauan siinä kestää, että tulee kuittaukset ja tuleeko mahdollisesti jotain virheitä sitten siinä Excelin tai jopa vaikka paperin käytössä. Että onkin se tulkinnanvaraa siinä, että mitä on tilaamassa. Se voi olla ihan ok, jos on satunnaisia tarpeita, sellaisia, mitä ei tapahdu hirveän usein, niin tehdä tällaista, mutta sitten jos sitä ihan säännöllisessä toiminnassa tekee joka päivä, monta kertaa päivässä joku tekee, niin siinä sitten menee hukkaan ihan hirveästi työaikaa ja sitten yleensäkin sitä aikaa, mikä menee siihen, että tieto kulkee paikasta toiseen. Ihan siinä, että pitää odotella, ja sitten siinä, että joidenkin pitää lukea ne Excelit mahdollisesti. Tai sitten jonkun pitää kirjoittaa ne vielä eteenpäin johonkin järjestelmään ja tutkia, että mitä puuttuu. Onko tämä oikea, mitä on tilattu, onko meillä sitä. Mitä liian tapahtuu, että varmaan keksitte itsekin vastaavia tapauksia,
monessa toiminnassa. Integraatiot voi tehdä aika monella tyylillä. Ja kaikki ei välttämättä ole sitten pidemmän päälle tehokkaita, mutta toisaalta voi olla alkuvaiheessa helpompia. Ja jos ihan alkuvaiheesta lähdetään liikkeelle, niin pisteestä pisteeseen tuollainen point-to-point-tyyppinen integraatio on toki helppo, että kaksi järjestelmää tai kaksi toimijaa yhdistetään toisiinsa jollain tavalla. Ja se nyt sopii muutaman järjestelmän tapauksessa ihan kivasti, mutta koska sitten noi kokonaisyhteyksien määrät kasvaa aika hurjaa tahtia. Kaava on n kertaa n miinus yksi jaettuna kahdella. Eli jos on kaksi yhteyttä, niin okei, silloin on vain yksi. Tai jos on kaksi osapuolta, niin silloin on vain yksi yhteys, mutta jos on 20 osapuolta ja kaikki on toisiinsa yhteydessä, niin sitten onkin jo 190 eri yhteyttä, niin se ei skaalaudu niin sanotusti. Ja jossain määrin voi ajatella, että Peppolinkin edeltäjä Edi niin on jossain määrin pisteessä pisteeseen tyylinen ainakin sen suhteen, että pitää määritellä sanomien yksityiskohtia toimijoiden välillä. Mutta toki sitten monessa muussa asiassa se on vähän järkevämpi. Mutta sitten, jos haluat tuollaista pistemäistä jutusta pois, niin sitten voi ottaa tällaisen keskiömallin tai tähtimallin, jossa on sitten vähemmän yhteyksiä, kun kaikki kulkee tuon välittäjän kautta. Mutta siinä on tietenkin riski, että jos keskipiste menee rikki, niin sitten mikään ei toimi. Mutta sitten vähän nykyaikaisempiin tyyleihin, niin tässä on kaksi kuvaa oikeastaan. Toi viestiväylä, Enterprise Message Bus ja Enterprise Service Bus, niin tuollainen palveluväylä tyyppinen. Eli se on hyvin tällainen internet-tyyppinen, että tuupataan viestit yhteen kanavaan, joka sitten reitittää ne oikeisiin paikkoihin ja tukee tyypillisesti monia eri protokollia, että ei tarvitse olla tietyn tyyppistä viestiä, mitä siinä kulkee. Ja tarvittaessa tuollainen palveluväylä sitten muuntaa viestejä muodossa toiseenkin ja pitää laadusta huolta. Peppol-verkosto tai Peppol-operaattorin toiminta menee ehkä tuohon kategoriaan, vaikka ei ole nyt ihan tämä jaottelu tarkoitettu verkkolaskuoperaattoreita kuvaamaan. Mutta sitten integraatioissa on nykyään vallalla, tai ollut pitkäänkin oikeastaan, niin palvelukeskeinen arkkitehtuuri, joka ei ole varsinainen tekniikka, vaan enemmänkin suunnittelutapa. Ja se liittyy siihen, että keskitetyn monoliittisen palvelun sijaan käytetään pienempiä palveluita, jotka kommunikoi toistensa kanssa. Ja se nyt on käytännössä sitten integraatiota jo, kun tehdään tuollaista toimintaa. Ja palvelukeskeisessä arkkitehtuurissa hyödynnetään tosi usein tällaista palveluväylätyyppistä ratkaisua. Ihan sen takia, koska niitä voi olla aika paljon niitä eri palveluita ja se saattaa jutella vähän eri tavallakin. Mutta integraatiota voi sitten miettiä myös sillä, että millä tasolla sitä integraatiota tehdään. Ja tässä on nyt neljä tasoa esitelty. Datataso saavutetaan sillä tavalla, että kirjoitetaan joko koodi, jonka avulla kukin sovellus voi ymmärtää tietoa muista sovelluksista, tai sitten käytetään ihan suoria tietomuotoja, tietokantoja, joita sitten eri sovellukset voi tulkita
tai voi olla joku välitietomuoto. Ja siinä on nyt hyvä se, että se on helppoa, kun data on samanmuotoista eri sovelluksissa, sitä voi lukea, ei tarvitse tulkita, että mitähän tämä data tarkoittaa, ei tarvitse tulkata sitä sitten toiseen muotoon, mutta sitten se on helpommin sanottu kuin tehty. Yrityksissä nyt ihan oikeasti lukuisia eri tietokantamalleja, ja ei ole välttämättä ihan realistista, että niitä kaikkia saadaan samanmalliseksi. Ja se nyt ei välttämättä pitäisi olla ehkä aina tavoitekaan, mutta siihen suuntaan olisi mukava mennä. Sitten on sovellusrajapinta. Ja siitä nyt esimerkiksi monet ERP:t, SAP käyttää näitä, keskustelee muiden sovellusten kanssa, mutta ei ole aina käyttänyt. Ja toisaalta sitten taas, kun näiden jonkun ERP:n kanssakin integroi sitten ohjelmistoja, niin silloin on oikeastaan pakkokin käyttää noita rajapintoja, mitä on tarjolla. Ja niitä voi olla useita erilaisia, että rajapintapuolessa on tai saattaa olla haasteena eri käyttöjärjestelmät, tietokanta-arkkitehtuurit ja ohjelmointikieletkin. Mutta se nyt on aika sellainen realistinen ja käytetty tyyli ja liittyy hyvin paljon noihin mikrosovelluksiinkin. Ja sitten metoditasolla taas mennään enemmän siihen, että jaetaan liiketoimintaprosesseja ja liiketoimintalogiikkaa toisten kanssa, että esimerkiksi asiakastietojen päivitysmenetelmää voi käyttää toisissa sovelluksista ja sovellukset voi käyttää toisten menetelmiä ilman, että tarvitsee kirjoittaa jotain menetelmää uudelle jossain toisessa sovelluksessa. Ja sitten on käyttöliittymätaso, että siihen on laittanut vanhan näköisen tietokoneen, tai ainakin yrittänyt saada sellaisen, ja koska käyttöliittymätasolla, jos tehdään yhteinen käyttöliittymä monelle eri sovellukselle, että olisi helpompi käyttää sitä, niin sellainen tehdään sitten yleensä siinä vaiheessa, jos ei mitään muuta voida tehdä. Ja siinä on vähän haasteena se, että se on erittäin herkkä versio muutoksille. Että jos menee jossain sovelluksessa rikki jotain, niin sitten se joudutaan siinä käyttöliittymätason sovelluksessa korjaamaan. Ja se tavallaan tekee uuden monoliitin siitä käyttöliittymätason sovelluksesta, koska sen pitää hoitaa kaikkia yhteyksiä yhtä aikaa. Mutta integraatiot, niin ne ei ole aina ihan helppoja. Etenkään jos ne on käsityönä tehtyjä integraatioita. Siinä on tietenkin vähän vaikeusasteita, että on kevyempiä mahdollisuuksia tehdä noita yhteyksiä ohjelmien välillä ja toimijoiden välillä, mutta sitten on raskaampiakin, etenkin jos on business-kriittisiä sovelluksia, niin niiden pitää ihan oikeasti sitten toimia hyvin. Ja se saattaa liittyä siihen just, että tietojen pitää ymmärtää tietojen tallennusmuotoja ja miten se vaikuttaa suorituskykyyn. Koska jos on hirveän ison skaalan sovellus, mikä tallentaa paljon tietoa levylle, niin siinä voi alkaa millisekunnit merkata, että kuinka nopeasti asiat tapahtuu. Ja sitten toki pitää ymmärtää myös rajapintatoteutuksia yleisesti eri muotoja, mitä käytetään siinä toteutuksissa. Ja pitää huolta dokumentaatiosta, se voi olla aika laajaakin, mitä tarvitsee tehdä henkilöstölle ja tekniselle puolelle.
Ja bisneskriittisyyteen liittyy sekin, että pitää valvoa aika tarkkaan, että mitä tapahtuu siellä automaattisesti, koska siinä, jos ei ole ihmistä välissä, niin sitten se voi mennä rikki ja bisneskriittisyys jälleen kärsii. Ja ERP-sovelluksissa, niin, tai ohjelmistoissa, niissä on aika paljon noita valmiita integraatiomahdollisuuksia, mutta ne käy välttämättä ei ihan autuaaksi aina, koska etenkin jos on iso toimija, johto on hankkinut ERP, niin ei ole välttämättä mitään omaa kontrollia siihen, että mitä siinä voi tehdä ja mitä ei. Ja silloin saattaa sitten joutua tekemään joko kiertoteitä, mitkä ei välttämättä ole aina hirveän kauniita, tai sitten voi joutua ihan umpikujaan, että ei saa tietoa liikkumalla sieltä. Mutta sitten näihin integraatioihin liittyy sekin, että koska ei nyt ole ihan yhtä tapaa tehdä järjestelmän integraatiota, siinä on aika paljon vapausasteita, niin Peppo oikeastaan voisi liittyä siihen sillä tavalla, että se antaa positiivisella tai tavalla rajoituksia tai kehikkoa toteutustavoille verrattuna siihen, että voi tehdä ihan mitä tahansa haluaa. Ja mennään sitten siihen puoleen enemmän, että kuinka Peppol mahdollistaa tai liittyy integraatioihin. Täällä olisi yksi kommentti, kysymys. Joo. Unohtui tässä, huomasi, menikin tästä, kun sanoit, että hubeista puhuit äsken. Eli tämä on tämmöinen Tampereen kaupunki. Esimerkiksi hyödyntää Tuomi-logistiikkaa tavarahankinnoissa. Että onko tieto, onko Tuomi-logistiikka tuommoinen hubimallinen vai joku muu? Onko sulla käsitystä, kun puhuit niistä eri integraatiomalleista? Siellä on hubi eri... En kyllä osaa suorilta sanoa. Tietenkin nyt kun katson tuota verkkosivua, niin siellä on ainakin piirretty niin Tuomi-logistiikka keskelle. Eli tietenkin jonkinlaisena hubina se toimii, mutta vähän ehkä liittyy siihen, että millä tasolla tätä tarkastelee, niin en tekniseltä puolelta osaa kyllä sanoa yhtään juuta enkä jaata, että miten tämä toimii, mutta hubi siinä mielessä, että jos Tuomi logistiikka lakkaa olemasta, niin sitten ei varmasti toimi koko järjestelmä. Ok, selvä. Joo. No niin, eli mitä Peppo tekee? Tätähän on käyty jossain määrin läpi aiemmissa koulutuksissa, mutta Peppohan nyt ei ole mikään integraattori varsinaisesti, vaan se on viestintäprotokolla, joka on tarkoitettu organisaatioiden väliseen keskusteluun. Ja Peppol-verkosto, niin kuin sanoinkin aiemmin, niin se on aika lähellä mainittua palveluväylää. Ja mitä Peppol tekee sen lisäksi, että se on tuollainen palveluväylätyyppinen, eli on joku sovittu kanava, mitä pitkin tieto liikkuu, niin Peppol määrittelee myös sen siirrettävän datan muodon. Ja se on hyvin standardoitu muoto, että mitä siellä on annettu ja mitä pitää olla. Ja yleensäkin kun integraatiossa määritetään tarkasti, että miten tiedonsiirto pitäisi tapahtua järjestelmien välillä ja missä muodossa se tieto on, niin Peppol määrittelee sen muodon aika hyvin jo, niin sitä ei tarvitse miettiä sinänsä. Ja se voi auttaa siihen, että helpottuu tuo ohjelmistojen tuen rakentaminen Peppolille, etenkin jos vertaa siis erityyppiseen toimintaan, jossa on aika iso kirjo sitä, että mitä niissä viestikentissä voi olla sisällä, ja se on kahdenvälisesti sovittavaa, niin
ei ihan helposti taivu nuo isot ohjelmistot siihen. Tosiaan SAPI-TERPit, taloushallinto-ohjelmistot, CRM:tkin, niin niissä voisi ensi vaiheessa tulla tukea näille Peppol-sanomille, ja on tullutkin toki. Ja sitten on tietenkin Peppol-operaattoreilla monilla, niin on ohjelmistoja, on just taloushallintaa tai ERPiä, jotka toki tukee nyt Peppolia jo monesti. Mä en osaa sanoa ihan täysin sitä kattavuudesta, mutta kuvittelisin, että keskimäärässä parempi. Ja mitä nyt mainituissa järjestelmistä integraatioiden suhteen sanoisin, niin ERP on nyt lähtökohtaisikin integrointijärjestelmä, että sen idea on se, etenkin nykyään, että se helpottaa se kommunikointia yritysten eri järjestelmien välillä. Mutta toki voi olla muitakin ratkaisuja käytössä yrityksissä ja vähän enemmän itse rakennettuja. Mutta monessa tapauksessa ERP on hyvä olla siinä integraation keskiössä. Ja mitä Peppoliin tulee, niin seuraavalla kalvolla näytän itse, että miten toi Peppolin kuittausviestit menee, niin tässä on eri näitä kuittaustasoja, että on tiedonsiirron kuittaustaso, sitten on viestin kuittaustaso ja sitten on ylhäällä niin tavallaan korkeamman tason bisnesviestin kuittaustaso. Että tulee toi order response esimerkiksi, niin siihen vaaditaan jonkun tyyppinen ERP-systeemi väliin, että saa laitettua sen tasoisen kuittauksen. Niin, että siis se voi, siinä vaiheessa kun tulee toi, että viesti on mennyt perille, niin siinä ei voi vielä tietää, että onko vaikka tilaus hyväksytty oikeasti. Tietää vaan, että se on toimitettu. Mutta miten sitten Peppol liittyy etenkin yrityksen sisäisiin ja ulkoisiin integroiteihin? Et Peppol on lähtökohtaisesti tarkoitettu ulospäin menevään yritysten väliseen kommunikointiin ja pitkälti just taloushallinto-ohjelmistojen ERPien näkökulmasta ja kulkee sitten näiden operaattorien access pointeille. Se on se rajapinta sinne Peppol-verkostoon. Ja sitten sisäisten järjestelmien välinen integraatio, niin se nyt on ihan yrityksen omia ratkaisuja ja riippuu siitä, että millainen sekä tietojärjestelmä että minkälainen prosessi yleensä talon sisällä on. Niin siihen nyt ei ihan helpolla Peppol-protokolla taivu. Ei se nyt välttämättä mahdotonta ole, mutta en ehkä nyt lähtökohtaisesti lähtisi Peppolle keskustelemaan sitten yrityksen sisäisessä verkossa. Mutta se, mitä Peppol toki antaa, on just se tietomalli. Että mitkä on ne Peppolin kriittiset tiedot, ja se voi olla se järkevää käyttää sisäisesti jossain määrin samanlaista tietomallia, ainakin sellaista, mikä ei nyt hirveästi sotke tuota Peppolia ja ole hirveän erityyppistä. Et tosiaan EU-LOSC-standardi on mäpätty Peppolin laskusanomaan, eli se on myös sillä tavalla isompienkin standardien mukaista EU-normityyppistä. Tosiaan toi Peppol-tietomalli voi toimia jossain määrin pienemmän yhteisen nimittäjän periaatteena siinä, että jos haluaa käyttötarkoitusta laajentaa sisäisesti enemmänkin.
Ja jos tulee muutostilanteita oman yrityksen tietojärjestelmissä, niin näin niin kuin Peppol silmällä siellä katsoen, niin voisi sanoa, että kannattaa harkita sitä, että jos siihen oman tietomallin pohjaksi ottaa Peppolin ja peilaa siihen sitten niitä ratkaisuja, mitä voi tehdä. Peppolin dokumentaatio on ihan hyvin ihan kattava, siellä on määritelty eri vaaditut kentät ja annettu kuvaukset sitten, mitä tapahtuu. Että tässä on esimerkki tietomalleista. Et jos on vaikka niin kuin joku päivämäärä, niin se nyt on sinänsä helppo muuntaa muodosta toiseen. Toki päivämäärät on aina hirveän vaikeita, koska niissä on aika villiä touhua, mutta ihmiset ymmärtää kyllä hyvin, mitä päivämäärällä ja ajalla tarkoitetaan. Mutta sitten esimerkiksi desimaaliluvut, niiden tarkkuus, pyöristykset, niin siinä voi tulla aika paljon vaihtelua, että esimerkiksi tässä on tämä komponentti kenttä, niin hetken se toi on jo määrä, niin määrä on kahdella desimaalilla ilmoitettu, että jos se on omissa tietojärjestelmissä enemmällä desimaaleilla, niin sitten tulee jo heti sotkua. Ja sitten taas yksikköhinta on neljällä desimaalilla ilmoitettu tässä esimerkissä, että se voi olla enemmänkin. Ja sitä ei ole määritelty, kuinka pitkällä se on, että tavallaan intuitiivisesti voisi kuvitella, että määrä voisi olla vaikka tasalukuja tai sitten ihan vapaa desimaalimäärä tai sitten yksikköhinta on kahdella desimaalilla ilmoitettu, mutta dokumentissa näkee se tarkemmin, mikä on se sääntö, niin peilaa sitten omat järjestelmät siihen. No mitä sitten Peppolin avulla voisi automatisoida? Ei hirveästi auta, jos se Peppolin kautta tuleva tieto jää vaan siihen vastaanottavaan järjestelmään. Suuri etu tulee tosiaan siitä, että jos se tieto kulkee vaikkapa ERP kautta, niin laajemmin yrityksen järjestelmiin ja sitten yhdistetään siellä dataan ja muokataan ja pyöritellään dataa. Tässä on eri puolelta nyt esimerkkejä prosessien automatisoinnista ihan, että tilauslasku ja maksuprosessi, mikä nyt on aika Peppolin ydintä, ja sitten siihen vielä kuittaukset päälle. Ja toki se, että tarkistetaan oikeellisuus. Ja sitten taloushallinnon puolella tuo automaattinen tiliöinti ja talousraportointi. Ja sitten esimerkiksi verottajan transaction controlsit ja ALV-laskelmat, niin niitä saa helpotettua. Mutta sitten voi mennä analysointipuolellekin, että tehdään erilaista ostomyyntianalytiikkaa, tuotteiden luokittelua, tuotteiden analyysiä, vaikka ostojen analyysiä. Ja sitten näiden hiilidioksidipäästöjen metatietojen saamiseksi on monilla toimijoilla halua saada niitä mukaan Peppol-standardiinkin ihan, koska esimerkiksi ESG-raportointivaatimuksiin tulee aika paljon muutoksia tässä ensi vuonna ja se laajenee sitten vaan siitä eteenpäin pienemmällekin yritykselle, niin se voisi olla ihan mukava saada se tieto kulkemaan Peppolinkin kautta. Ja tästä oli Henri Taipale Qualialta, joka on ruotsalainen operaattori, niin puhumassa meidän aamuorennassa tuossa pari viikkoa sitten.
löytyy YouTubesta Tieken sivujenkin kautta niin tallenne. Mutta mikä muuttuu siitä vanhasta, mitä on ollut aiemmin, koska tosiaan esimerkiksi eri pohjasta toimintahan on tehty jo pitkään. Niin kuin tuossa aiemmin mainitsin, niin ERPt ei ole pystynyt tekemään se kaikkea tukea eri viesteille, koska niitä formaatteja ei ollut vaan liikaa. Nyt ne ehkä voisivatkin. Toki onhan Peppolissakin vapauksia tehdä vähän enemmän uusia sanomia, mutta se on pikkasen rajoitetumpaa kuin mitä oli eri puolella. Ja se toivottavasti mahdollistaa paremman automatisoinnin. Ja se olisi ihan kannatettavaa, että yleisestikin yritysten järjestelmiä automatisoidaan. Ja siihen liittyy integraatio, että se ei ole ihan kaikissa suomalaisissa yrityksissä hirveän hyvällä tasolla. Ja rakenteellisessa tiedosta en nyt ole puhunut tässä, mutta siitä oli vissiin aiemmin jonkun verran juttua. Mutta sekään nyt ei ole sinänsä mikään uusi juttu, että on rakenteellista tietoa. Sitä on helpompi käsitellä koneellisesti, mutta Peppolin tuoma standardointi niin helpottaa se toimintaa monella tavalla. Kuten just tuolla, että pystyy isot toimijat tekemään järkevällä panostuksella tuen järjestelmiinsä ja toki myös pienemmätkin sitten ihan samalla tavalla. Ja Peppol tosiaan kehittyy, tulee lisää ominaisuuksia, tulee lisää viestejä, niitä on mahdollisuus tehdä ja ehkä sellaisia, mitkä palvelee sitten muita järjestelmiä kuin taloushallintoa. No, ERP sinänsä voi olla aika laajakin, niin sitä se voi aina palvella, mutta voi olla sitten muita sovelluksia. Esimerkiksi CRM:t, mihin sitten voi tulla hyviä Peppol-viestejä, niin nyt kun alkaa valmistautua Peppolin hyödyntämiseen integroinnissa, niin on sitten tulevaisuudessa paremmassa kunnossa yrityksenä tekemään näitä muutoksia ja ottaa hyödyllisiä asioita käytäntöön. Aika paljon olen puhunut tässä melko teknisestä näkökulmasta integraatioista, mutta se ei ole ihan pelkkä juttu, mitä pitää tehdä. Integraatioiden pitää tukea kuitenkin liiketoimintaprosesseja, eikä kannata mennä niin sanotusti tekniikka edellä puuhun. Vaan ensiksi kannattaa määritellä ne omat liiketoimintaprosessit, eli mikä on se tavoite, mihin halutaan päätyä esimerkiksi integraation avulla. Tai ihan yrityksenä yleisesti, että miten haluaa, että se tieto kulkee noin vähän enemmän ylätasolla. Ja nimenomaan business-prosessien tasolla. Ja sitten kun ne on määritelty, tiedetään mitä haluaa tehdä, niin sitten kannattaa siirtyä siihen integraatiopisteiden määrittelyyn, että mitä tehdään, että saadaan nämä toimimaan, nämä tavoitteet. Sitäkin ollaan nähty Tiekessäkin, kun ollaan yrityksiä käyty auttamassa, niin on hienoja prosesseja, tai siis ei prosesseja, vaan hienoja integraatioita ja tiedon kulkuja, mutta ne ei välttämättä tue ollenkaan sitä varsinaista liiketoimintaprosessia, eli mitä siellä yrityksessä oikeasti tapahtuu. Jolloin sen ymmärtäminen, että mitä oikeasti ollaan tekemässä, on ihan kriittinen alkuvaihe. Mutta sitten, että mistä asioista on hyvä lähteä liikkeelle. Nämä nyt on jossain määrin arvailuja. Kaikki asiat ei sovi kaikille ja on varmaan eri mielipiteitä joka yrityksellä, että mitä tarvitsisi ensimmäiseksi, joka toisaalta liittyy siihen, että mikä on se järjestelmien nykytila.
Mutta tuo hankintaprosessi, tilausprosessi ja sitten laskutus ja taloushallinto noin yleisesti, niin ne nyt on siinä mielessä helppoja alkuvaiheita, että Peppolin käyttö niiden kanssa on näin aluksi helppoa. Ja sitten logistiikka- ja varastohallinta on hyvä laajentaa siitä. Se on aika selkeä siinä mielessä, että jos tulee tilauksia ja ostoja, myyntejä, hankintoja, niin ne jotenkin heijastuu tuonne logistiikkaan ja varastoon siihen, että mitä siellä on. Ja koska ERP ja taloushallintojärjestelmät keskustelee todennäköisesti nopeastikin Peppolin kanssa, niin sitten niiden välinen integraatio sisäisesti voisi olla ihan hyvä ajatus. Ja tällä tavalla saadaan sitten näihin kaikkiin reaaliaikaisuus paremmin mukaan. Ja myöskin se, että ei sitten data ole duplikaattina monessa paikassa, vaan se on se synkattua ja tarkastettua, että on samaa dataa joka paikassa. Ja monia näitä asioitahan etenkin isommat yritykset tekevät, koska muuten ne ei välttämättä helposti selviäisi siinä toimintaskaalassa. Mutta yrityksiä on eri kokoisia ja erityylisiä. Mitä olisitte halunneet kuulla? Noora täältä kyselee. Mä vielä palaan siihen tuomilogistiikkaan tai ylipäätään siihen malliin, että vähän ymmärtää itsekin paremmin tämmöistä, minkälaista toimintaa kentällä on. Eli jos nyt oletetaan, että se toimii semmoisella jonkinlaisella hubimallilla, ei voi olla, että ei toimi, mutta niin kuin esimerkin syystä niin ajatellaan niin, niin pitääkö silloin paikkaansa, että ne toimijat, ketkä ovat tämmöisen yhden hubin alla, ikään kuin rakentavat kaikki integraatiot sitten tuonne siihen keskuspisteeseen. Ja jos heillä on useita hubeja, joita nämä toimittajat palvelevat, niin silloinhan ne rakentavat myös useita integraatioita näihin, vai? No käytännössä näin, ellei ne hubit keskustele keskenään. Joo, all right. Siellä oli Martila kämpällä pystyssä. Joo, kiitos. Mä ajattelin tähän tuomilogistiikkaan, kun se on tällainen kollega toimija tuossa Tampereella, että terveydenhuollon piirissä toimii ja sillä lailla pitkäaikainen meidänkin kumppani tavallaan monessa asiassa, niin kyllä ne taitaa toimia vähän samaan tyyliin kuin mekin, että meillä niin kuin sisäisesti järjestelmät on integroitu vähän niin kuin tuossa Jussi-Pekka sanoikin, niin vähän niin kuin omilla tavoillaan nämä järjestelmät, mutta uloslähtevä sanoma tyypillisesti menee sen tuomilogistiikan omalle operaattorille ja sitten siihen muut toimijat, lähinnä tavarantoimittajat, on sit yhteydessä, mutta harvemmin niin, että ne on niin kuin, että yleensä tavarantoimittajilla on omat välittäjäyritykset, eli käytännössä se menee, esimerkiksi meidän tilanteessa tilanne on se, että meillä on Opus Capital tällä hetkellä meidän operaattori, eli me tehdään sinne se sanoma omasta järjestelmästä, ja Opus Capital tunkee ulos sitten niin kuin, ja ottaa vastaan Peppolia. Ja he ovat sitten aina niin kuin toimittajan oman operaattorin kanssa tekemässä sitä. Yleensä toimittajalla on omat ERPit ihan samalla lailla ja sieltä tuodaan sitten omalle operaattorille, joka muuntaa sen sitten Edi Peppol, tai niin kuin Peppol sanomaksi mennen tullen ja näin sitten ne Peppolit keskustelee keskenäänsä. Että se käytännössä taitaa olla kyllä niin, että se on tällaista välittäjäkauppaa ihan sitten siinä niin kuin Peppolin vaihdossa. Joo, Peppolin, joo, ehdottomasti Peppolissa niin kuin on välitysverkkomalli, joo.
Joo, noitahan voi noita malleja olla vähän sekaisin, niin kuin tuossakin tuo Tuomi-logistiikka esittänyt kuvassa sillä tavalla, että siinä on Tuomi-logistiikka keskellä, mutta ei ole näyttänyt sitä, että se kulkee Peppol-verkon kautta viesti joissain tapauksissa, mutta ei se välttämättä tarvikkaan kertoa sitten sillä tavalla, koska se voi olla tietyssä mielessä sitten heidän malliinsa näkymätön asia, että se kulkee sieltä Peppol-verkon kautta, että se on vain välityskanava sille tiedolle. Toinen kysymys, kun tässä vauhtiin pääsen, niin jos olisi joku esimerkki organisaatio, joka haluaa ottaa nyt Peppol-hankintasanomat käyttöön, ja sitten se alkaa miettimään näitä integraatioita, minkälaisia integraatioita hänen kannattaisi tehdä, niin minkälaisia kysymyksiä hänen pitäisi esittää itselleen tai liiketoimintaprosesseilleen, että hän pääsisi edes kärryille siitä, että minkälaisia integraatioita he lähtisivät ehkä rakentamaan? Joo, toi on ihan kyllä hyvä kysymys, mikä pitääkin esittää yrityksessä, kun lähtee tekemään integraatioita. Mutta ihan lähtien siitä, että tunnistaa sen, että mitä dataa on liikuttamassa sitten sen Peppolin kautta, mitä haluaa sillä saavuttaa, mitkä toiminnot yrityksessä tarvitsee sitä tietoa Peppolista. Ja se menee tosiaan siihen, että määrittelee ne omat businessfunktiot, eli toimintafunktiot, mitä haluaa saavuttaa. Niin oikeastaan se pääkysymys, että mitä me halutaan tehdä. Et integraation väline, se ei ole se, tai integraatiota ei kannata tehdä integraation vuoksi, vaan se, että haluaa saavuttaa jonkun tavoitteen. Niin se on tavoitteiden kirkastamista, tavoitteiden miettimistä, ja niitä on aina hyvä välillä miettiä, että mitä oikeasti ollaan tekemässä, miksi tätä tehdään, mitä tällä saavutetaan ja se, että onko se järkevä se yleensäkin, mitä halutaan, millä tavoin se voidaan saavuttaa se sama asia. Paljon mahdollisia kysymyksiä. Joo. Kiitos. Nyt Jussi-Pekka on semmoinen, kun on sun kanssa hankkeita tehnyt, nyt on hankala kysymys, että esimerkiksi, että olet käynyt keskisuurissa yrityksissä näitä datan hallintaa tai datataloutta, datan hallintaa, ja sitten tämä integrointio on yksi osa asiaa, että integraatio on se, niin mikä on ollut semmoinen päällimmäinen, sanotaan, että hämmästys tai asia, mikä on ihan kohtuullisen isoillakin yrityksillä tässä datahallinnassa ja integraatiossa pielessä. Mä ajattelin kyllä sitä sen takia, että jos Peppol otetaan käyttöön yrityksessä, niin se Peppol on tosiaankin vain sanoma yritysten välillä. Ja sitten jos halutaan sitä Peppolin kautta parantaa yrityksen integraatiota, niin mikä se on hämmästyttänyt, jos ajattelet tätä esitystä Peppolia, ja nyt sitten jos mietit niitä, että mitä sä oot käynyt läpi näitä yrityksiä, niin suuri hämmästys siitä, että tai mitä siellä pitäisi tehdä? No siis, kyllähän nyt yritykset on aika hyviä ottamaan itsensä palvelevia järjestelmiä käyttöön, ja kyllä mä ilokseni on kanssa huomannut sen, että näissä järjestelmissä on jonkunmoiset rajapinnatkin nykyään hyvin tarjolla, ja se data ei ole lukittu, vaan niissä saa dataa liikkumaan toisiin, mutta ehkä niitä mahdollisuuksia ei ole hyödynnetty ihan
ihan hirveän paljon aina, että tavallaan mahdollisuus on olemassa, mutta ei ehkä ei tiedetä, että mitä voisi tehdä tai miksi tekisi jotain. Että saattaa olla vaikka, että on kassajärjestelmät, on CRM:t, on sitten eri toimipistetiedot ja mitä liian onkaan, niin ehkä se tietyllä tavalla se just visio siitä, että mitä kannattaisi tehdä, mitä voisi tehdä, mihin riittää resurssit, niin se on se haastava, että harvalla on kuitenkaan liikaa niitä resursseja.